Moi! Mulla on nyt koeessa uusi 3. sukupolven Porsche Panamera ja siitä tietenkin se ruudikkaan malliston kallein versio 680-heppanen turbo. Ja nimittäin tuo auto maksaa Suomessa noilla kamoilla 260 000 euroa. Joten mä teen nyt sillä lailla, että ei teidän tarvitse katsella mun naamaa tässä videossa sen pidempään, vaan saatte nauttia Porsche-fiiliksistä ja katsella ainoastaan vaan tuota Porschea sisältä ja ulkoa. Noniin, lähdetään liikkeelle. Mun täytyy nyt tunnustaa heti tähän alkuun, että mä en ole oikein ikinä ollut Panamera-fani, enkä myöskään toi Taycani-fani. Niiden muotoilu, etenkin ulkomuotoilu, on musta jotenkin ei ole miellyttänyt yhtään. Ei noin valot eikä toi peräpään muotoilu, siis millään lailla. Ja varsinkin kun miettii kuinka paljon auton designiin on laitettu fyrkkaa ja mun mielestä aivan tyhmä ollut pitää kiinni 911 muodoista, että lähtee sitä mukailemaan tämmöiseen yli 5 metriä pitkään autoon. Ja sen takia mun mielestä nämä mittasuhteet ja muodot ei ole ikinä mätsänneet millään tavalla. Jopa ehkä voinut sanoa, että pikkusen jopa ällöttävä muotoilu mun mielestä ollut aina näissä Panameroissa. Mutta nyt vaikka tämä 3. sukupolven versio ei hirveästi ole muuttunut, niin musta tää on jo selkeästi paremman näköinen. Ei ollenkaan sellainen mulkosilmainen möhkäle. Ja itse asiassa, tai no mä en tiedä johtuuko se siitä, että kun on 680-heppanen vehje, niin kyllä sen saa oikeasti kenet tahansa sulamaan. 4-litrainen V8 ja hybridijärjestelmä päälle. Tuttu 0-100 3,2 sekuntia. Okei, nyt Tesla-miehet sanoo, no joo, Blade on nopeampi. Okei, 0-100 ehkä Blade karkaa. Mut sitten muuten ei Bladeilla ole mitään saumaa tän kanssa. Ja kyllä tää on sentään sielukas vehje. Ja ajo-ominaisuuksilta ei voi samana päivänäkään edes puhua. Ja tää on polttis sekin vielä. Ei tarvi olla sähköjohto perässä roikkua tuolla Apsin ja Lidlin latureilla. Joo. Ihan sairaan makea auto ajaa. Ja 25 vuoden koeajokokemuksen perusteella pakko ehkä tunnustaa, että tää on ajo-ominaisuuksiltaan paras auto, millä ikinä koskaan ajanut. No niin, ei mitään. Nyt mä hyppään tonne kuskin pukeille ja lähdetään fiilistelemään Porschea. Ja tässä on itse asiassa kiva ominaisuus. Nyt kun mä kävelen tälle autolle, niin auto nostaa itse jousitusta ylöspäin, että jos oot kankeajalkainen tyyppi, niin pääset paremmin autoon. Näin. Alright, sitten mennään. Eli digitaalisuuttahan on tullut aika paljon tänne lisää tänne Panameran kabiiniin. Ja tää on nyt hyvin pitkä, tää on ihan saman näköinen kuin Taycanissakin. Ja tässä on nämä lämmönsäätiöt musta tosi kivasti tässä. Ihan pitäisi perinteisenä napsuteltavina säätiminä. Ja ne pystyy säätämään tosta ja sitten tästä näytöstä, niin siellähän tutusti löytyy sitten nykyajan mukaisesti kaikki nämä tarvittavat tingeltangelit. Mitä tämmönen nykyajan ihminen autoilussa on nykyään kulma tarvii, niin ne löytyy sitten tuolta. Ja sitten tuossa on nuo kuljettajalle tärkeät sydämit löytyy tuosta edestä. Vähän voi katsoa kulutuksia, rengaspaineita ja kaikkea muuta. Ja tässä ratissa on tietenkin sitten ajotilasäädin, mistä löytyy Sport Plussaa, Sporttia, Hybridiä, e-Poweria löytyy sitten siitä. Ja VLTP syklin mukainen toimintasäädö sähköllä oli muistaakseni päälle 95 kilometriä. Ja nyt tänäkin aamuna, kun mä lähdin kotoa, akku oli täynnä, niin ajotietokone näytti 79 kilsaa. Mutta mä en ole kyllä mitään todellakaan toimintasäädösydämiä ja ennätyksiä en lähde tällä tekemään. Se nyt ei ole tämän auton pointti. Vaikka se varmaan monelle onkin tärkeä asia, koska pienen VLTP-kulutuksen ansiosta auton ajoneuvovero on Suomessa aika pieni. Eli tässä on auton hintalappu 260 000 ja eurot päälle. Mutta autovero vaan 7 800 euroa. No okei, saahan tollakin on hyvin toimiva ja hienon auton tuollaisella vajalla 8 tonnilla. Mutta jos tää olisi puhdas polttis, niin tuossa ajoneuvoverossa olisi siellä 0 perässä, että olisiko 78 000 euroa helpostikin. Voi olla, että itse asiassa on enemmänkin, koska päästöt olisi niin rajut, mutta tässä on nyt aika pienet nämä päästöt. Yes. Ja niin ei tässä muuta. Vaihteen valitsin, löytyy tuosta ratin oikealta puolelta ja sitten tietenkin tutusti porschemaisesti starttinoppula löytyy tuolta vasemmalta puolelta. Eli kuljettajan ajotila on ihan täydellinen.
istuimet on yllättävän pliisut niin sanotusti, että mun mielestä näissä saisi olla paljon enemmän muotoilua, että paljon enemmän sivuttaistukea, että siitä on vähän pikku miinus, että nämä voisi olla muotoilummat. En mä tiedä, onko tämä sitten tarkoituksella, että tätä ostaa ihmiset, joiden elämäntilanne on jo siinä mallissa, että on varallisuutta on kertynyt paljon, myös vartaloonkin. En tiedä. No se siitä. Joo. Kännykän langaton lataus löytyy tossa. Et ihan tyylikäs, ihan pirun tyylikäs, hieno. Tää musta väri on aika tämmönen niin kuin, no niin kuin sanoisin niin kuin aina, että se ei huohu silleen mitään erityiset, jos tää olisi vaikka valkoinen tai ruskea tai punainen, niin tää olisi todella törkeä. Jos mulla olisi näin paljon rahaa, mä ostaisin varmaan punaisella sisustalla tai jotain muuta, koska no joo, se siitä. Mutta eli nyt 8 käy ja lähdetään iskee tietä. Tää ajotuntuma on jotain aivan käsittämättömän makeita, että miten näin helposti sormen päälläkin tunnet kaikki, miten auto liikkuu ja auto kääntyy ja miten se reagoi kaikkiin tilanteisiin. Niin no, siinä tää on kyllä ihan ylivoimainen auto. On sitä kyllä tovi ennen kuin mä oon viimeksi ajanut tämmöstä niin kuin lehdistökoajossa ollutta V8 moottorista autoa. Ei tarvi mennä 10 vuotta taaksepäin, niin niitä oli paljon enemmänkin. Audilla löytyi useita, sieltä löytyi V10 ja Mersulla oli V8 ja ai voi, niin se muuttuu, että nyt on niin kuin, tuntuu välillä, että niin kuin kaksitraninen 4-sylinterinen moottorikin on jo iso lohko. Onhan tää kyllä aivan superhieno auto ajaa, että miten hienosti tää jousitus toimii. Ja miten tunnokas ohjaus ja miten tää tottelee kaikkia kuljettajan käskyjä, että ihan käsittämätöntä. No, mutta miten voisi Porschelta muuta osata odottaakaan kuin tämmöstä ihan täydellistä ajettavuutta. Tämmöisessä lyhyessä koajassa niin tämmöiset kaikki perinteiset kriteerit ja yksityiskohdat, mitä autojen kohdalla tulee tehtyä ja tarkistua, niin tämän kohdalla unohtuu aivan täysin. Toimintaasiat sähkölajo ei kiinnosta pätkän vertaa, tilat ei kiinnosta pätkän vertaa, mukavuus ei kiinnosta pätkän vertaa. Että kyllähän tää on tämmönen niin kuin jonkin sortin elämäntapa auto. Mä ymmärrän sitten, jos ostaa sen perus takavetosena tai nelivetosena, niin sitten siinä ehkä eri lailla, mutta kyllähän tässä on niin kuin, tällä autolla niin kuin nämä kaikki muut ominaisuudet on kyllä sitten paljon tärkeämpiä, mutta on tää näin Suomen teillä, niin tää on ihan helmiäisjoille. Ei tällä, se on aivan hetkessä toi 100 ja 120 taulus moottoritielle ja sitten se miten se karkaa sen nopeus sen jälkeen, niin ei sitä pysty kuvailemaan ennen kuin vasta ajaa tämmöisellä vehkeellä. Tää menee niin kuin ihan itekseen. Alla on 21-tuumaiset pyörät, niin kyllä nämä karkeat Suomen tiet niin kertoo kyllä olemassaolostaan, että tää aikamoinen hurinahan täällä on. Mä eilen ajoin lyhyen pätkästi ihan uutta asfalttia. Eli semmoisella tiellä, missä sitten nuo saksalaiset ajelee. Niin ei siinä kuulunut yhtään mitään. Että ei varmaan nuo keski-eurooppalaiset autovalmistajat tai oikeastaan minkään muunkaan maalaiset autovalmistajat ymmärrä sitä asiaa, kun suomalaiset valittaa kovaa rengasmelua. Ja tässä kun mä nyt köröttelen Kehä 1 80, no nyt on 78, 80 köröttelen, niin no ihan mukavastihan tää menee. Et sinänsä tää on ollut todella positiivinen yllätys, miten mukava auto tää on ihan arjessakin. Ei tällä voi olla ihan niin kuin millä tahansa muullakin autolla arjessa. Et ei tää tunnu ollenkaan mitään liian kovalta raaserilta tai kilpa-autolta.
Et sinänsä on tämä tekninen kehitys, mitä autoissa on ollut ihan käsittämätöntä, että miten tämmönen superauton suorituskyvyn omaava ohjus on arjessa ihan kuin mikä tahansa muukin perheauto niin kuin käyttömukavuudelta. Että siinä on sinänsä kyllä, ei voi kuin ihailla tätä autoa. Joo. Tehdäänpäs pieni tämmönen launch control lähtö tohon moottoritielle, missä on 120 nopeutus, niin tehdään nopeusrajoitus, niin tehdään siitä tommonen pieni kiihdytys 120, niin katsotaan miten Porsche oikein sen nykäsee, eli täytyy pistää tuo Sport Plus-asetus ja sitten vaan tosiaan jarrupolin pohjaan ja kaasua ja sitten mennään. Eli tää Porsche oli mulla nyt vaan lyhyen koajon verran ajettavana, niin mä en tästä sen tosiaan syvällisempää koajoa lähde tekemään. Ja varmasti jäi asioita kertomatta, se on selvää, mutta tämmönen pikainen pintaraapasu tästä fantastisesta perheurheiluautosta. Eli tosiaan moottorissahan itse polttomoottorissa on 519 hevosvoimaa ja sitten tuossa sähkömoottorissa 190 heppaa. Eli järjestelmässä kokonaan on 680 hevosvoimaa. Ja sitten vähän tämmöistä vielä muutakin perustietoa, nippelitietoa, miten varmaan jotenkin kiinnostaa. Eli tuo akun bruttokapasiteetti oli muistaakseni 26,9 kilowattituntia. Mutta ei se mitään, mä ajelen tässä vielä hetken aikaa fiilistelen tällä Porschella. Ja niin, kiva kun katsoit videon tänne asti. Ja jos et ole laittanut Kaasulan kanavaan seurantaan, tee se nyt. Niin pysyt sitten taas kartalla siitä, että mitä video seuraavaksi tehdään. Kiitos ja moi!